Pakkaamisessa pienillä asioilla on monesti suuri vaikutus, niin kuin vaikka sillä, mitä kalvoa tai konetta käytät kuormalavan käärimiseen. Pakkaaminen maksaa. Yhden lavan käärimisen hinta lasketaan kymmenissä senteissä, joten voisi kuvitella, ettei se kustannus tunnu missään. Mutta kyllä se vaan pidemmän päälle tuntuu. Käärittekö 20 lavaa päivässä tai enemmän? Jos kääritte, minulla on teille hyvä vinkki. Kun käärit oikein, käärit rahaa. Siinä on kahdenlaista käärintäkalvoa. Perustuotetta ja uuden sukupolven kalvoa, joka on vähän kalliimpaa. Monelle halvin laatu on aina itsestäänselvä valinta. Mutta oikeasti kannattaa miettiä tarkemmin, mitä laatua ostaa. Varsinkin, jos käärit paljon. Halvin ei välttämättä ole edullisin. Kilohinta ei kerro koko totuutta, koska ratkaisevaa on, mitä yhden lavan kääriminen maksaa. Uusimpia kalvolaatuja kuluu yhden lavan käärimiseen peruslaatuja paljon vähemmän. Toinen tärkeä tekijä on tietysti käärintäkone. Ja niissäkin on paljon eroja. Tuossa pyörii perustason kone mekaanisella jarrulla. Ja kalvokin on peruslaatua. Tuollaisen lavaan pitää kääriä noin 14 kierrosta kalvoa. Se on vakio. Käytitpä mitä konetta tai kalvoa tahansa. Mutta se, miten paljon kalvoa kuluu, se ei ole mikään vakio. Perustason koneella käärittynä yhteen lavaan meni tämän verran kalvoa, eli noin 300 grammaa. Käärinnän hinnaksi tuli noin 60 senttiä. Tässä on huippuluokan kone kahden moottorin esikiristyksellä. Se saa kalvosta paljon enemmän irti, varsinkin jos käytät uuden sukupolven kalvoa. Yhden lavan käärintään tarvitaan tässäkin samat 14 kierrosta, mutta tämä kone kiristää 1 metrin kalvoa jopa 4 metriin. Kuten sanottu, valitettavan moni ostaa käärintäkalvon sen perusteella, mikä on kilohinta. Järkevämpää olisi laskea, mitä yhden lavan kääriminen maksaa. Kun käärittiin samanlainen lava paremmalla kalvolla ja paremmalla koneella, kalvoa kului noin 80 grammaa. Eli noin 75% vähemmän. Aikamoinen ero. Niin kuin käärinä hinnassakin. Vain 30 senttiä. Alasemman kulutuksen myötä myös luonto kiittää. Näin halvemmasta kalvosta tulikin reilusti kalliimpaa. Toki parempi kone tarkoittaa isompaa investointia. Mutta mitä enemmän käärit, sitä varmemmin kannattaa maksaa laadukkaasta koneesta. Pyydä meiltä tarjous ja laskelma siitä, miten nopeasti kone maksaa itsensä takaisin. Saatat yllättyä, miten nopeasti se käy. Mitkä ovat juuri teidän tarpeet? Pitäisikö vaihtaa kalvolaatua, päivittää koneet vai sekä että? Kannattaa jutella Telpakin kanssa, niin katsotaan yhdessä, miten parhaiten voit vähentää kuluja. Meiltä saat materiaalit, koneet ja ennen kaikkea asiantuntijapalvelut. Ota yhteyttä, niin optimoidaan teidän pakkaamisprosessit.